Mä oon tosi iloinen sydämessäni tänä päivänä. Mä oon saanut kokea Jumalan ihanaa hyvyyttä ja huolenpitoa tällä matkalla. Rakkautta, kaikkia Jumalan ihanaa täyteyttä, missä ollut. Se on ollut todella siunattu matka Jumala antanut minulle tämän matkan. Tämä on ihan suoraan tullut Herralta, koska minulla olisi inhimillisesti mahdollisuutta lähteä. Eikä suoraan sano oikein hirveän intokaan ollut. Mutta kun mä aloin rukoilemaan tätä asiaa, se on ehkä puolitoista vuotta pari, mutta en tarkka muista. Tämä on rukoillut, Herrat. Ja mitä enemmän rukoillut, sitä varmasti näytti, että kohta mennään jonnekin päin. Kiitos Jeesukselle! Jeesus! Jehuutsu! Mä iloitsen Herrasta, Jumalan rakkaudesta, hänen pyhänkänsä voimasta. Mä nautin sen. Mä oon tänään päivänä elän koko sydämestäni Jeesus. Oli onne, että mä oon saanut nauttia Jumalan hyvyydestä. Mä oon kokonut Jumalan hyvyyttä yhtään teidän kautta. Missä monta kertaa sit olla yhdessä? Aina Jumala ei täällä aina, muistakaa niitä joka paikka. Joka kerta heille tullut erilainen tilanteeseen. Aivan erilainen. Erilaisia Jumalan voima ilmentymiä tai kokouksia ja muuta ollut. Jumalan siunaus on ihmeellistä. Herra on niin rikas antaja. Hänelle riittää aina meille ihania siunauksia. Mä oon saanut olla todella siunattu. Tämä rukoilija. Herra on antanut mulle enemmän kuin meidän anomeista ymmärtänyt. Olen Herra antanut mun näköala vähän asioista ja ymmärrystä. Käsittää ihmisiä muitakin kuin siellä meillä pienessä Suomessa. Kiitos Jumalalle, mutta minulle on siunattu olla sitä. Jumala niin monella tavalla siunaa. Hän antaa ymmärrystä ja näköaloja lisää ja koskettelee ja antaa iloa ja rakkautta. Jumalan rakkautta minä tällä matkalla on todella voimalla. Siis teidän kautta Jumala on koskettava rakkautta. Halleluja. Se on tosi mielenkiintoista. Monet kertaa on täytynyt Jumalan rakkautta. Herra on antanut ihmeitä, siellä on tullut todella paljon. Monena yönä siis on ollut lukemassa sitten, sillä mä yksin tykkään aina aloittaa lueskelemaan hengissä kirjoja ja yöllä on toisin, mutta minunkaan on hiljaa olemaan täällä. Siellä ne on sitä kokouksia, josta näkisitte välillä niitä kokouksia. Se pyhänkin tulee monesti siihen ihmeestä ja koskettelee. Voinhan Jumala ihmeitä jatkoista, mutta kulta hikkuja, mulla on käsissä monesti niitä, minä menen sen lukeminenkin pikkusen aikaa sekä, kun mä näen niitä tulevia ja mä intoilun siitä niin sitten Herra edessä. Herra antaa tällaisia ihmeitänsä. Ja tällä matkalla on tosi paljon nähty Jumalan ylimmäisiä ihmeitä, ihan niin parantamista ilman muuta, mutta myös muita. Koska Jumala haluaa herättää meidän näkömme ja mielenkiintomme siihen, että me ymmärtäisimme elää tänä päivänä, tätä päivää. Menneet on menneitä juttuja, tulevaisuus on sitten, kun Herra jos Suomelle. Mutta meidän pitäisi pystyä nyt elämään, just nyt täysin sydämin tätä päivää. Sitä on Jumala henkipuolella monta päivää peräkkäin puhunut. Ymmärtäisimme elää tätä päivää täysillä Herralle, kun se ei auta mennä enää. Eikä auta sekä tämmöinen, että kun tulevaisuus niin ja niin tulee, niin sitten minä teen, mutta sitä ei tiedä, tulee. Mutta tätä päivää mä tiedän, että Herra on antanut mulle täällä. Katso, tänään on pelastuksen päivä. Katso, nyt on otollinen aika. Tänä päivänä on siunauksen päivä. Tänä päivänä on terveyden päivä. Tänä on pyhän hengen täyttymisen päivä. Tänä on ihmeiden päivä täällä. Jumalan henki tekee tänä ihmettä varmasti, mä sen tiedän, koska Jumala rakastaa meitä. Hänellä on hyvä halu meitä auttaa kaikissa. Hänellä on halu laupeita, niin kuin Herra sana sanoo. Siis halu. Jos Jumala haluaa, jota luuletteko, että hän pystyy tekemään sen. Varmasti. Ja Raamatun täällä on halu. Hän haluaa. Hänellä on halu laupeiteen. Okei, hän haluaa osoittaa hyvyyttä, rakkautta, armeita kohtaan. Jumala on niin valtava halu auttaa lapsia, siunata rakkaita, koska Jumalahan tulee ihmisen omaksi kuvaksi, niin meistä tuli niin kuin Jumalan rakkauden kohteen tätä. Niin Herra sanoikin, että minun ihastukseni ovat ihmislapset. Käyllä on mitään ihastusta, mutta ajatellaan, Jumala sanoo meistä, minun ihastukseni ovat ihmislapset. Halleluja, on ihanaa, että Herra on ihastunut meihin. Siksi hän antoi ainoisen poikansa Jeesuksen. Ei ajatella, Jumala teki kaikkeensa, koska hän ihastui meihin. Hän antoi poikansa Jeesus, että nämä syntiä erottaa väliin sen, että kaikki nämä ongelmat saisi pois tieltä. Taas meillä isä ja lasten kanssa meillä olisi yhteispelastaja. Kuinka sulosta, että perheessäkin isä ja lasten välillä pelaa yhteensä. Kuinka sulosta, että Jumalan meidän isämme ja Jumalan lasten meidän välillä pelaa yhteiskunnassa. Jatkuvasti saa elää isän rakkauden läsnäolossa. Hän ei huolenpidossa ja hän haluaa auttaa meitä. Olkoon meillä mitä hyvänsä. Mä tiedän, että vaikka minä erehtyisin, teen virheitä niin kuin tapahtuu. Mä olen ihmisiä, niin siinä. Mä olen virhe, tämä meille tapahtuu. Mitä mä olen nopea liikkuu, mulle tapahtuu vielä enemmän kuin muille, kun mä olin mennyt vauhtia. Kun kova vahti päälle, tulee paljon. Mutta Jumala sanoo kerran mulle, että poikas,
Niin paljon et jaksa virheitä tehdä, että se häntä haittaa. Anna mennä vaan. Joo. Ei, se ei mä Jumala saan juuri virheitä. Jos me olisi tämä maailma olisi syöksynyt aikoista, kun ne tuhoutu, niin jos me olisi virheellä tuhottu Jumala. Jumala tietää, mitä tekoa me olemme. Hän voi meitä. Kyllä hän tuntee, mitä me tekoa olemme. Että jos me ajattelemme virheellä, me tyrmämme Jumalaa, että me olemme edellisiä. Se sydän rakastaa Jeesusta. Se on koko juttu siitä. Joo. Se on semmoinen, mistä lähtee hommat pelaamaan ja Jumala pääsee sitten ilmestyä meidän elämässä ja siunaamaan meitä, kun hän rakastaa meitä. Se on ihana lohdutus tietää, että kukaan meistä vaikka kuinka paljon opiskeltaisi, vaikka kuinka paljon kehitetäisi asioita, niin me ollaan vaan vajaavaisia. Meiltä ei onnistunut hommat viimeisen päivän, varmasti ei onnistu. Sitä on yrittänyt juutalaisetkin oppineet, läkinen farisaat, ne luki, ne tunti niin pienestä pojasta lähtien kaikkelään. Jos kukaan, niin ne olisi pärjännyt, mutta eipä nekään pärjännyt. Jumala sanoi, ei näkäpä, niin mitäs me yrittäisimme niitä tähdä, ei se onnistu. Vaan se, että luotamme Jumalan armoon. Annamme elämän Jeesukselle, että Herra, tässä minä olen tämmöisenä kuin olen. Herra, hän onkin, että just on semmoinen. Pidänkin nytkin tällä matkalla puhunut Jumalan hengen, mun rukoilu Jumalan hengen, että lisää voitelua elämäni. Herra, että kyllä, mä annan sulle voitelua. Ja sehän sanoi, että sulle tulee aivan oma persoonaali, aivan oma henkilökohtainen voitelu. Herra, että mitään matkimisia hän ei halua minun elämässäni. Hän ei halua, että minä yritän seurata muuta kuin hänen poikansa Jeesus. Herra sanoi, ei muita tarvitse seurata, eikä pidä seurata. Joo. Seuraa vain Jeesusta ja pyhänkin opettaa sinua kaikkea. Niin se on käynytkin. On mielenkiintoista. Aina ei tiedä, mihin mitäkin tapahtuu. Niin yllättävää. Ei tiedä yhtään, en tiedä nytkään, mitä alkaa tapahtua. Mutta aina jänni juttu, se tapahtuu tilanteessa. Se on Herra edessä. Se on mielenkiintoista, että saamme elää. Ja sinäkin tiedät, että Herra on kutsunut sinut semmoisena kuin olet. Ei halua muuttaa hän sinua muuksi, kun sinut antanut elämäsi Jeesukselle, yhä eni haltuun antanut elämäsi, niin hän hoitaa nämä asiat. Ja hän kasvattaa meitä, opettaa meitä, auttaa meitä. Ja kun me annamme hänen hoitaa, luotamme häneen, luotamme oman elämämme kontrollin pyhän hengen haltuun, kyllä hän ohjaa meidän elämää. Hän johdattaa meidän elämää. Ja aina johtaa meidän parhaan päin. Isän Jumalan rakkautta ja Jeesuksen yhteyttä hän johdattaa. Jumala on niin hyvä. Hän tahtoo meidän parastamme kaikissa asioissa. Sitä, mitä meilläkin on Suomessa myös saatu nyt kokea, kun meillä on ollut semmoisia aikoja hengestä, meillä on niin kuivia aikoja ollut sillä tavalla. Mutta kiitos Herralle, että pyhänkin virvoitus aikoi meilläkin siihen. Ihan, että ihmisiä tulee uskoa. Sellaista vanhat uskat, Jumala voi tulla, niin ne alkaa palaa Jumalan tulta ja ne on niin änkyrässä välillä pyhästä hengessä. Ne on kuin täällä rapajuopot siellä kokoukseen, että niitä kannetaan revitään pois sieltä pitkin lattiota. Mutta ne rakastuu Jeesusta, pyhänkin täyttää niitä siellä. He kokevat uudistuksen. Sisäiset ihmiset on niin murheen täyttämiä, ne on rikkinäisiä, avioidot, kaikkia tällaisia juttuja. Herra henki tulee ja parantaa näitä ihmisiä. Parantaa heidän menneisyytensä, parantaa heidän myös ruumiinsa siellä ja antaa heille uutta toivoa elämään. Tätä pyhänkin on tehnyt meilläkin jo pieni Suomessa ja me iloisia olemme siitä. Se ei niin hirveä iso arvo, mutta se on alkanut eri puolilla maapallolla meidän maatamia koskettavia ihmisiä. Ja ympäri maan piirtämä herätys vaikuttaa nyt. Muun muassa meillä olemme olleet siitä vähän huolissamme, kun ettei nuoria ei ole tullut niin paljon herkoksi. Nyt alkaa nuoriakin tulemaan. Ja ne vasta onkin innossaan Jumala. Tämmöinen tapaus mulla on, että me elän siellä Mikkelin lähellä. Varmaan monet tiedät, että Mikkelin alueella siellä on tämmöinen pieni kunta kuin Haukivuori. Helsingistä muutettiin sinne, että hänkin olisi mennyt sinne. Ja me elämme siellä, että ikäänlänkys veli tuli pyytää, mutta lähdetkö mukaan hänen mukaan kokousta pitämään tuonne lähelle Suonelkeen. Se on semmoinen kuin Karkkivuoren kunta. Hän koki se, että lähtis mukaan. No, mä mietin ja mä en oikein suoraan lähestynyt, mä en ollut halukas kyllä. En oikein kokenut intoa. Mä mietin, miten mä sen koko ajan loukkaan kaverin, että minua ei kiinnostus lähteä koko juttu. Ja no mä yritin ja mä aloin, herra sanoi, kun muuten rukoilla. No minä aloin rukoilla. Mitä nämä rukoilla, jos pitää todennäköisesti taas näytin, että minun pitää mennä. Täytyy mennä, että minulla on mahdollisuus mennä sinne. No okei, okay. Me menimme sinne Karttulan kylään. Se on pieni kylä ja siellä oli ihmisiä. Oli semmoinen yksi illan, oliko se perjantai tai joku semmoinen kokous, nuori oli tullut kokouselle. Ne oli hyvin hiljaisia, eli istui siellä penkeissään siellä. Ja no siellä ylisten vähän ylisten laulaa olemme. Ja mä mietin, että tämmöisessä kiville mietin, koska no mitenhän tässä nyt niin voisi täällä tulla. Mutta kuitenkin mä tajusin, että mitä minä katsoin silmille, niin mitä Jumala katsoo, on pikkusen eri näkökannasta. Mä jotenkin tämä vaihtui sitä näin. Yhtäkkiä mä näin, kun mä katson näin joukkoilla vasemmalla, mä katson, että hei, ilma värelee tuolla ihmisten luomalla. Tuonne mä katson, että hei, nyt on jotain tulossa. Kohta, tsyn, Jumalan voimalla kelpassa oli yksi lattialla siellä ja
Ja se, mä näin kohta alkoi toisella papissa, ja ne tippui yksi toisen jälkeen sieltä nuoria, sillä tämä kamalan meteli alkoi siellä. Ja ne, Jumala täytti ne pyhällä hengellä sinne pitkin lakioita, ne ihmiset sinne tuossa ja nuori. Ja ne alkoi niin rakasti Jeesuksen, oli siellä, ja se kokous kesti yksi toisen jälkeen, ja mä ajattelin, millähän tästä päästään lähtemään kertaisiin. Se meni, kun emme päästy mihinkään, kun ei pystynyt sinut antaa kaikki pois. Ei niitä pysty, ne oli ulvo siellä ja pitkin lattiat, ja ne yritti, ne on niin kuin vesilet, kun löysänä ihan enemmän, että ei tässä tule mitään. Kahvit jää juomatta ja siltä syömättä. Mutta en homma eikälaisellekin ajatuksia, että joku syöminen jää tuommoinen. Herra on tuommoinen keskelle, kun mä ajattelin, voi mahoa. Mutta kiitos Jumalalle, että no sitten kyllä me sitten päästään, kun mehän se meni kyllä. Ei se mitään. No. Mä sitten kerran, mulla on kotona, mulla on suomalaisen niin innokkaita kännykkäihmisiä, tiedätte nykyisin. Joo. Kaikilla on kännykät ja no, mulla on tietysti kännykkä taskussa. Aina kerran kännykkä suojataan, trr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 
näin sitä karttuusta. Muistatko sä mennä? Joo, kyllä muistan. Laitta se alku huutata. Tiedätkö mitä se on nyt lähtenyt menemään? Se tuli eteenpäin, se leviä, se huuti kurkku suorana. Mun varmaisia. Ihmiset, ne nuoret, menee kaadetaan toisille nuorille sinne. Ja nekin syttyy, tai se päänkin samaa tavoin nuorille täyttäjät siellä. No sitten ne tuli tänne Mikkelissä, missä pidetään kokouksen nykyisin, niin myös niin, ne tuli kokoukseen sinne nämä nuoret. Eli sinne nuoret tarkoittu yksi sinne ilta pidetään, missä on semmoista ylistymusiikkia, semmoista hengestä postelmusiikkia nuorille siellä, uskomatta kaiken ulos suunnattuna. Ne tuli nämä kartilla nuoria tuli sinne sitten taas, sitä samaa porukkaa sinne tuli. Kun mä näin, että ne oli siellä, mä ajattelin, mulla ei ollut muuta kuin sinä tänään, niin mikä vastuudemaan katsoi, että mitä heillä on. Sitten kun ne näki siellä ne nuoret, että hei, tulisitko käymään täällä? No, mitäs? Ota rukoilisitko heidän puolesta? Ja haluat lisää vielä. Ei kerrettä, kun olet käsiin ottaa, pum! Mutta oli pitkin lattiota ja ne kahtuu kamalamaan yhä hurjempaan kuntoon. Sieltä ja. Ja se tuli on sitten. Te tiedätte, jos kuiva risukko lyödään turin, kun se pääsee, niin se menee paukko, ei sinne niin kuin mitkään temput enää auta. Ja mä olin niin tosi sydämessä iloinen tällaista alakunnasta. Mä oon tehnyt evankeliointia Viipurin ympäristö. Onko ketään sieltä semmoista päin sieltä, Karjalan sieltä, täällä, onko paikalla semmoista? Siellä on, joo. Ja siellä mä oon tehnyt siellä työtä ja sieltä mä olen iloisia kanssa. Siellä on paljon uskontunut vuosien aikana niin kuin aika paljon vanhempia. Ja meille pikkusen vaivasti suoraan. No me joskus mietittiin, että kävi mielestä, mikähän on syynä niin kuin, tai että miksi ei tule nuorempia. Niin kuin, jos on ajattelin itse näin mielessä, että ehkä me enemmän esitä sitä enempää, mutta kyllä se vaivasti tuostakin vielä myös yhdellä, että Jumalan mies Englannista kävi tämä Euroopan mission presidentti, tämä David Hathaway siellä kävimme. Ja me kerromme hänelle ja hän rukoilee sanoa, että nuori alkaa tälle tulla siellä. Niinpä on. Viipurissa alkanan perä. Sen muistin, että 5 kerralla aina kerran kokouksessa, niin nuori tulee Jeesuksen luokse ja alkaa pelastua. Me olemme siitä hyvin kiitollisia Herran iloisia. Ja myös nuorten keskuuteen alkanut tätä pyhän niin virvoitus tulematta. Ja Herra on pelastunut ihmisiä siellä. Ja siellä muun muassa siellä Venäjällähän nyt on Jumala tosissaan ollut armoinen ihmisiä kohtaan. Siellä nyt 2 kuukauden aikana, eli viime tammi ja helmikuussa tuli 750 ihmistä Jeesuksen pelastukseen. Tuli yhden ryhmän kautta ainoastaan siellä. Et muun muassa yhden ryhmästä meni 2 siskoa, Veera oli toisen nimi, joku oli nyt tai häntä nimi, se lausui, kun me meni 2 käymään sairaalassa siellä Viipurissa, niin 30 ihmistä oli siellä kiekolla antoi elämänsä Herralle sieltä. Ja siellä on monia saasteja lähtenyt terveenä pois, kun Jumala paranee. Tällaista on siellä, kun te tiedätte, siellä on ne ihmiset olosuhteet pikkusen paljon heikommat kuin mitä meillä on kuvitella, mitä Suomessakin on ja mitä siellä on. Siellä ei sairaala, kun menee katsomaan, niin Kemi lähtee kyllä pois, vaan pääsee sieltä pois. Ihan tosiaan se on niin, se on niistä tasiispiirteistä, mutta kaikkea tilanne sillä ei ole. Tilanne on sellainen, että, mutta Herra armo on ihmisillä. Jumala rakastaa niin ihmistä. Hän ei lähde pois, vaikka hän näkee, mikä meillä on tilanne tuolla. Hän on uskollinen, hän rakastaa meitä ja tahtoo auttaa meitä ja tahtoo meidän parissamme kaikessa. Ja siitä me on tyytyväinen Jumala. Se ollaan mukaan työssä, kun uskoon tuli, niin jossain vaiheessa mä nähtäisin muistin, että mä ajattelin semmoista, että vuonna minä voisin mennä, mutta perään en halua lähteä. Ja sinne mä just on mennytkin. Mitenkä säkin liian mennyt, vaikka mä haluan, mä olen mennyt, niin siellä on kuitenkin oltukin sitten. No kiitos Herralle, en mä ole iloinen, kiitos Herralle, mutta ihminen huomaa, että minkälaisia mä voin tehdä itse päätöksiä. Ja niille sitten mitään merkitystä. Se tuntuu vähän, että kun vailla voi mitään päätöksiä, kun teen itsessä, niin hyvin nopeasti joku härkisee. Mitään ajatella vaan, että ei enää ole.
Mutta kiitos Jumala, että olen saanut olla siellä. Mä olen, se on siunannut, minun elämäni siunannut ollut. Jumala on puhunut eri palveluista kautta minulle, että näitä työ, mihinkä hän lähettää. Mä muistan uskon, että yksi profeetti tuli sanomaan mulle näin, että hän uskon, että minä en ymmärtänyt mitään profeettia, mutta hän tuli sanomaan näin, että joo, Jumala on kutsunut semmoisen työn, että Herra lähettää sinut aina eri paikkaan. Hän siirtää paikasta toiseen, kun luet kulkemaan koko elämässä. Mä ajattelin, jatkuvasti vaihdetaan paikkaa ja mennään paikka toiseen. Se just onkin niin päin. Se on ollut niin. Mutta kun ajattelin sitä mielessä, niin jälkeen kun mä ajattelin, niin se, jos tuntuu etukäteen, mies on hirveä. Mä en ajatellut mitään. Joka paikka on ollut siunutta, mihin on sen jalkani asti. Herran armosta. Herra on siunannut, koska pyhänkin on ollut minun kanssa niissä ja perheen kanssa. Herra, siinä on muutenkin. Mulla on 7 lasta. Se oli iloisia. Herra on antanut hyvän vaimon. Kiltit terveet lapset. Tosi kiitollinen Herra ja onnellinen siitä. Herra on hyvän perhe. Se on ollut hyvä palvella Herra. Perhe on suuri siunas Jumalalle, kello on perhe vaalit. Kannattaa vaalia perhe. Kannattaa hoitaa suhteet keskenään perhe. Meidän vaimon lapsen. Siihen perheellä siunaa sitä. Ymmärrän, jos menetään ne, niin se on tosi kova paikka. Se on Jumalan armoa, mutta Herra armoittaa silti. Hän ei ole. Me olemme sidottuja olosuhteisiin. Jumala ei ole silti käsitossa. Hän pystyy toimimaan, vaikka mä olisin tehnyt edellisissä virheitä, niin kuin puhet alusta. Ei, hän silti on niihin sidottu minun virheissä. Ei. Vaan paljon korkealla kuin minun ajatus on, ja taivas maata, niin Jumala on minun ajatuksen. Ja hänen tiesä minun kieltäni korkealla. Hän pystyy silti, olko olosuuden mikä hyvänsä. Tekemään aivan samalla asiaa. Millä tavalla? Mistä kiinni? Se on ihana tietää, että aina riittää armo tietää, että jos me teemme jotain vedetyksen virheitä, niin Jumala ei tee niitä, koska hän sanoo näin, että minä olen niin kuin ihmislapsi, että minä katuisin, sanoisiko jotakin, että tekisi sitä, tai puusinko jotakin, enkä täyttäisi. Ja Jumala on tätä. Ei sanoa, että voi, mikä teinkin. Monestihan me huomaa, että voi, olipa tuossa tehty edellistä virhe tuossa siirrossa. Kuinka monta kertaa tapaa, miksi se menisi? Ei Jumala tiedä sanoa semmoista. Eipä se ehkä se virhe. Jumala ei muun muassa kadu armolahjaa, mitä antanut teille elämään. Hän ei kadu niitä. On tällä matkalla nyt kuinka monet henki armot ovat alkaneet uudistaa virot, alkaneet toimia. Moni heti. Siinä tilassa monta kertaa. Mä tulin monta ihmistä, jotka ovat alkaneet välittömästi toimia siinä. Lisää tuli ennen alkanut toimia. Lisää vielä voimakkaammin laajemmassa. Jumala ei muuta mielipiteitään. Hän on antanut armolle, että me haluamme palvella häntä. Hän ei kadu sitä, mitä hän meille antaa. Hän rakastaa meitä. Siksi on ihana palvella Herra. Elä Herra. Mä ajattelin tästä lukea, että olisi Jumala sanoa, vaikka olisi haluttu, se on apostolien teon, se on 3. luku siinä. Toinen luku on tässä. Jeesusta. Mä oon puhutellut tää Jumalan voitelu, puhutellut näin aikana hyvin paljon minua. Jumala puhunut minulle voitelusta. Voitelu ratkaisee asiat. Se ratkaisee täysin asiat. On tässä apostolien tekojen 2. luku, jakeesta 22. Sanotaan näin, että Israelin miehet, kuulkaa nämä sanat Jeesuksen nasarettilaisen, sen miehen, josta Jumala todisti teille millä tavoin. No voimallisella teolla ja ihmeellä ja merkeillä, jota Jumala hänen kauttansa teki teidän keskellänne, niin kuin te itse tiedätte. Hänet, joka teille edelleen luovutti Jumalan ennalta määrätyn päätöksen eläkin tietämyksen mukaan, ja laista tietämättömien miesten käyttäjien kautta naurattisi ristillä tapahtuneen. Hänet Jumala herätti ja päästi kuoleman kivusta niin kuin ei ollutkaan mahdollista, että kuolema olisi voinut hänet pitää. Tässä juttu, että Jumala oli voinut Jeesus, voimakas pyhällä hengellä. Se on tänäkin päivänä se, että Jumala on voitellut, on meidän kanssamme. Hän antaa meille pyhän, että se voitelu olla meidän kanssamme. Koska me itsessämme emme pysty asiat toteuttamaan, mutta Jumalan pyhänkin on meidän kanssamme. Jumalan voittelu, Jumalan pyhänkin auttaa meitä. Pyhänkin on uskollinen todistaminen tai puolustaminen elämässä. Monta kertaa, mitä tilanta meidänkin elämässä, siellä matkalla Venäjällä on kokemus. Se on ollut tosi ihmeellistä tilanta, kun se on. Mutta kaikista olen päässyt niistä. Koska pyhänkin on ollut minun puolustani niissä tilanteissa. Kaikissa tilanteissa. Siellä oli joskin päätä kerroksista, 2 alas ja jäätä, paljon on mennyt, mutta kaikessa Jumalan valossa. Herran käsi on ollut kaikessa. Hänen armonsa on ollut. Jumala lähetti toinen puolustajan pyhän henkilön, kun menen kanssani iäpäistä. Jees sanoo, minä menen pois, niin minä hänet pyhän henkilön lähetin. Pyhänkin on meidän kanssamme. Hän kirkastaa Jeesusta Kristusta.
auttaa meitä ja ohjaa meidän elämämme ja johtaa meidän elämämme kaikesta. Me voimme päästä Jumalan siunauksen virrasta osalliseksi kaikissa askeleissa. Tosi siunattu olla Herra oma ja tietää, että Pyhänkin ohjaa meidän askeleen. Joo, sellainen yksi paikka minulle tuli mieleen lisäksi tästä liittyen tähän, mitä Jeesus teki, mitä voi tulla vaikuttaa.